somebody receives Jesus Miksei vaan odoteta, että joku ottaa vastaan Jeesuksen and then write the name in. ja sitten kirjoittaa sitä nimeä sinne kirjaan. Therefore, there'd be no reason to have to blot it out. Siinä on jos mitään syytä pyyhkiä nimeä pois. Because the Father's heart from the very, very beginning of time Koska isän sydän alusta alkaen, is that every man, woman, and child että jokainen mies, nainen ja lapsi be in the book of life olisi elämänkirjassa. and receive them as his own family. Ja että he tulisivat otetuksi Jumalan perheeseen. And so his desire Joten hänen tahtonsa was to write your name down, oli kirjoittaa sen nimisen kirjaan. and only at the last moment, Ja vain viime hetkellä, where you have not received the Lord Jesus Christ, jos et ole ottanut Jeesusta vastaan, then your name would be blotted out. sinun nimesi pyyhitään pois. This also explains predestination, Tämä selittää myös niin kuin ennaltamääräämisen, because people get confused about this in Scripture. koska ihmiset sekoittavat asiat. And some people have twisted the Scriptures Jotkut on vääntänyt sanaa, to say that there's nothing any of us can do about whether somebody goes to heaven or hell. Jotka sanovat, että ei ihminen voi tehdä mitään niin kuin sen suhteen, että kuka menee taivaaseen ja kuka helvettiin. It's already predestined. Se on jo niin kuin ennalta määrätty. He's predestined us that are saved to conform to the image of God's dear Son. Että on ennalta määrätty, kuka tulee Kristuksen kaltaiseksi. But the truth of the matter is, predestination is simply solved Mutta tämä ongelma ratkeaa is the fact that God wants everyone in his family. sillä, että Jumala haluaa jokaisen perheeseensä. And based on that desire, he wrote every man's name down. Ja perustuen tähän tahtoon hän kirjoitti jokaisen nimen. Because his heart was to have them as his own. Koska hänen sydämensä on, että hän haluaa jokaisen omakseen. That was the destiny he had for every man. Tämän kohtalon hän haluaa jokaiselle. But when you refuse that destiny, Mutta kun kieltäydyt siitä, refuse to confess him, et tunnusta häntä, then your name gets blotted out niin sinun nimesi pyyhitään pois. because of your choice, Sinun valintasi perusteella. not because of his. Ei hänen valintansa perusteella. Now, so this is the book of life. Joten tämä on elämänkirja. Once you've accepted the Lord Jesus Christ, Kun olet ottanut vastaan Jeesuksen, barring you making another choice, once you've accepted the Lord Jesus Christ, kun olet ottanut Jeesuksen vastaan, unless you change mutta jos sinä muutat mielesi, by refusing Jesus, niin että kiellät Jeesuksen, your name cannot be blotted out. niin ilman sitä nimeäsi ei voida pyyhkiä. Because it wasn't written there by your will nor by your action. Koska sitä ei alun perinkään kirjoitettu sinne sinun päätöksestäsi tai sinun tekojesi takia. It was written by his will and his action. Se kirjoitettiin sinne hänen tahtonsa ja hänen tekojensa mukaisesti. But you must receive Jesus. Mutta sinun täytyy vastaanottaa Jeesus. You must be willing to confess him, Sinun täytyy olla halukas tunnustamaan hänet, regardless of the cost, huolimatta hinnasta, and declare him as your Lord. ja julistaa, että hän on Herrasi. That's the book of life. Se on elämänkirja. But I would imagine everybody here in this room on a Thursday night, Mutta voisin uskoa, että jokainen torstai-iltana tässä huoneessa, you're not wrestling with whether or not you've accepted Jesus. ette nyt kamppaile sen kanssa, että olette vastaanottaneet Jeesuksen. You're dealing more with what happens after that. Enemmän käytte läpi sitä, mitä tapahtuu sen jälkeen. And the books you are concerned about Ja ne kirjat, joista sinä olet huolestunut, is not the book of life, se ei ole se elämänkirja, but the other books that God opened. vaan ne muut kirjat, jotka Jumala avaa. And so let's talk a little bit about those books. Joten puhutaan vähän niistä. Go with me to Psalms 56:8. Mennään nyt psalmi 58. Anteeksi, 68, joo. Psalms 56, verse 8. 56 ja 8.
Actually, forgive me. I want to start reverse. Go with me to Psalms 139. Mennään ensin 1 ja 34. And we're going to be in verse 13. Psalms 139:13. 138. What's wrong with my hearing? 139. Oh, excuse me. I'm messing you up. Yeah. Sorry. Okay, and we're going to be in verse 13. Ja 13. Now we're going to read 5 verses. Joten luetaan 5 jaetta. For you formed me in my inward parts. Sinä olet luonut minut sisimpäni myöten. I'll tell you what, I'll just read it and then. Joo. Okay. You covered me in my mother's womb. I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well. My frame was not hidden from you when I was made in secret and skillfully wrought in the lowest parts of the earth. Your eyes saw my substance being yet unformed, and in your book there were written the days fashioned for me, when as yet there were none of them. How precious also are your thoughts of me. O God, how great is the sum of them. Through 17. The first one was Verse 13. 13. Eli jakeesta 13 jakeeseen 17. Sinä olet luonut minut sisintäni myöten. Äitini kohdussa olet minut punonut. Minä olen ihme, suuri ihme, ja kiitän sinua siitä. Ihmeellisiä ovat sinun tekosi, minä tiedän sen. Minä olen saanut hahmoni näkymättömistä, muotoni kuin syvällä maan alla, mutta sinulta ei pieninkään luuni ole salassa. Sinun silmäsi näkivät minut jo idullani. Sinun kirjaasi on kaikki kirjoitettu. Ennen kuin olin elänyt päivääkään, olivat kaikki päiväni jo luodut. Kuinka ylivertaisia ovatkaan sinun suunnitelmasi, Jumala, kuinka valtava onkaan niiden määrä. Now notice there in verse 16. Eli jakeessa 16. In your book, the day God had fashioned days for you. Eli Jumala oli muotoillut sun päiväsi hänen kirjaansa. He had designed His will for your life. Hän oli suunnitellut hänen tahtonsa sun elämäsi varten. He literally cared enough about you to go through your entire life and plan each day. Eli hän välitti susta niin paljon, että hän mietti jokaisen päivän. He loves you that much. Hän rakastaa sua niin And paljon. He did this while you were still formed in your mother's womb. Ja hän teki kaiken tämän, kun oli vielä äitisi kohdussa. In actuality, it happened long before that. Todellisuudessa se tapahtui jo paljon aikaisemmin. Remember, Jesus was the lamb slain before the foundations of the world. Muistaa se, että Jeesus oli teurastettu karitsa ennen maailman perustamista. Before the foundations of the world, He had planned on paying the price. Eli silloin jo hän oli suunnitellut maksaa tämän hinnan. And who was the price for? Ja ketä varten? For you. Sinua varten. You were so important to Him. Sä olit niin tärkeä hänelle. He was going to pay the price. Hän aikoi maksaa sen hinnan. So He must have known what your days were going to be like. Joten hänen täytyy tietää, minkälaisia sun päivät tulee olemaan. That you were going to be born. Että synnyt. So He designed a life for you. Joten hän suunnitteli elämän sua varten. And all of those days that He designed, Ja kaikkia niitä päiviä varten, jotka hän suunnitteli, He wrote down in a book. niin hän kirjoitti ne kirjaan. This is what their life will be like. Tällainen hänen elämänsä tulee olemaan. Well, this is the way I want their life to be. Tai näin mä haluan, että hänen elämänsä tulee olemaan. But notice, let's go to Psalms 56 now. Mennään sitten 56 psalmiin. And we'll be in verse 8. Ja 8. It says this. It says, you number my wanderings. Put my tears in your bottle. Are they not in your book? So this is a different book because this is about the way you're actually living your life. Eli
oikeastaan jakeessa 9 suomalaisessa versiossa. Pakolaisuuteni päivät sinä merkitsit muistiin. Kokoa kyyneleni leiliisi, merkitse ne kirjaasi. See, you have this book, the book of life, Eli tässä on elämäkirja, and that is already settled by the Lord Jesus Christ for you. ja sen on Herra jo päättänyt sua varten. But then there's these other books. Mutta sitten on näitä muita kirjoja. Remember how it actually says in Revelation there's books, not book. Eli ilmestyskirjassa siis puhutaan kirjoista. And so there's this book that is, this is the will I had for your life. Eli kirja, jossa Jumala niin kuin määrittelee tahtonsa. This is what I wanted for you. Tätä haluan sinulle. Now this is how you actually lived. Ja tässä on sitten se, miten todellisuudessa elät. This is what you did with each of those days. Se, mitä teit jokaiselle päivälle. So, my will, Minun tahtoni what you did. ja mitä sinä teit. When the books get open, Kun kirjat avataan, he's going to lay those two together. niin nämä pannaan yhteen. And everywhere they match up, Ja kaikki, missä ne menee yhteen, you receive reward. sinä saat palkion. Everywhere they don't, Ja kaikki, missä ei, you don't receive reward. niin et saa palkkaa. See, this is what people don't understand. Tämä on se, mitä ihmiset ei ymmärrä. And this is the reason people don't understand simple things like salvation. Ja siksi ihmiset ei ymmärrä yksinkertaisia asioita niin kuin pelastusta. There's loads of people On paljon ihmisiä, that believe if you die with sin in your life, jotka uskovat, että jos elät, jos kuolet, kun sinulla on syntiä elämässäsi, that you're going to hell. että menet helvettiin. It doesn't matter. If you die, if you die with sin in your life, you'll go to hell. Ei ole väliä, vaan jos sulla on syntiä, niin menet helvettiin. They firmly believe that. Ne todella uskoo näin. Now, here's the problem with that. Tässä on ongelma. Let's say this. Sanotaan näin. Let's say that I am in the midst of gossiping. Sanotaan vaikka, että mä oon nyt justiin parhaillaan juoruamassa. See, I was gonna go with like stealing, killing, destroying. Mä voisin puhua niin kuin, varastamisesta tai tappamisesta. But most of you in here are not thieves, killers, and destroyers. Mutta useimmat teistä ei tällaisia. But a lot of times we forget about the other stuff like gossiping. Mutta usein unohdetaan ne muut jutut, kuten esimerkiksi juoruaminen. Moving right along. So I'm right here, Mennään eteenpäin. and I'm gossiping to Pastor Sidney. No mä oon nyt tässä ja mä juoruan pastori Sidneylle. And at that moment, Ja sillä hetkellä there's an earthquake, on maanjäristys. and the ceiling drops on me, Ja katto putoaa mun päälle. and I die. Ja mä kuolen. And people say, now you're going to go to hell Ja ihmiset sanoo, että nyt sä menet helvettiin, because you died koska sä kuolit in sin. synnissä. There's lots of people that believe this. Moni uskoo näin. Well, see, there's a problem with that. Siinä on ongelma. Because if you're saying to me Jos sanot minulle, that I would go to heaven että menisin taivaaseen, if I didn't gossip, jos en juoruaisi, then you're telling me I don't need a savior. silloin kerrot minulle, että en tarvitse vapahtajaa. I just need to do things right. Pärjään, kun en tee mitään väärin. I have no need of Jesus. Ei mun tarvita Jeesukselle, Just quit gossiping. kun en juorua. If your behavior can disqualify you, Jos sun käytöksesi niin kuin diskvalifoi sut, then your behavior can qualify you. niin silloin se tarkoittaa, että myös sun käytöksesi ikään kuin pelastaa sut. But there is a problem if you die with this gossip. Jos kuolet, kun juomat. Because when the books get lined up, Koska sitten kun nämä kirjat tarkastetaan, and the Lord says, ja Herra sanoo, on this day, tänä päivänä, I called you to refrain from gossip. mä käskin sua pidättäytymään tästä juoruamisesta, Resist it. vastustamaan sitä, But you gossiped. mutta sä juoruit.
I had a reward for you mulla oli palkka sulle if you did the right thing. Siitä, että teet oikein, You will receive no reward. niin sä et saa sitä palkkaa. He doesn't kick you out of heaven. Ei hän potkaise sua ulos taivaasta. You just don't receive the reward. Sä et vaan saa sitä palkkaa, Because there is a reward system in heaven. koska taivaassa on Here, palkitsemisjärjestelmä. go with me. Olko mun kanssa? Let's go to Romans chapter 14. Mennään roomalaiskirjan 14. lukuun. Now, I would encourage you to read verses 5 through 9. Nyt mä rohkasin niitä lukemaan jakeesta 5 jakeeseen 9. But for the sake of time Mutta säästymiseksi and to save my translator's voice, ja säästääkseni tulkin ääntä, we're going to pick up in verse 10. niin otetaan vaan jae 10. But why do you judge your brother, and why do you show contempt for your brother? For we shall all stand before the judgment seat of Christ. For as it is written, as I live, says the Lord, every knee shall bow to me, and every tongue shall confess to God. So then each of you shall give an account of himself to God. Kuinka sinä voit tuomita veljesi, tai sinä toinen, kuinka voit hallitsia veljesi? Kaikki me joudumme Jumalan tuomioistuimen eteen. Onhan kirjoitettu, niin totta kuin elän, sanoo Herra, jokainen polvi on notkistuva minun edessäni, ja jokainen kieli on ylistävä Jumalaa. Jokainen meistä joutuu tekemään Jumalalle tilin itsestään. Now this is the Christians. Nämä on kristittyjä. This isn't to the lost. Ei tämä ole pelastumattomille. He's talking to his brethren. Puhutaan veljistä. Are y'all with me? Oletteko mukana? There's going to be a day Tulee olemaan päivä. you will not appear before the great white throne of judgment. You will not appear before Sinä et ole tämän valkoisen valtaistuimen edessä, but you will appear before the judgment seat of Christ. mutta Kristuksen valtaistuimen edessä kyllä. Kiitos. And each day, Ja joka päivä, each action jokainen shall teko, be evaluated. se arvioidaan. Now, here let's look at it again from 2 Corinthians 5. Katsotaan vielä 2 korintolaiskirjan luku 5. And this goes into what Pastor Sidney was talking about. Ja tämä menee siihen yksin, mitä pastori Sidney sanoi. And we'll start in verse 9. Jakeesta 9. Therefore we make it our aim, whether present or absent, to be well-pleasing to him. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body, according to what he has done, whether good or bad. Knowing therefore the terror of the Lord, we persuade men, but we are well known to God, and I also trust well known in your consciences. Siksi myös pyrimme noudattamaan hänen mieltään, olimmepa jo perillä hänen luonaan tai vielä sieltä poissa. Meidän kaikkien on tultava Kristuksen tuomioistuimen eteen, jotta kukin saisi sen mukaan, mitä ajallisessa elämässään on tehnyt, hyvää tai pahaa. Kun siis tiedämme, mitä Herran pelko on, me koetamme saavuttaa ihmisten luottamuksen. Jumala kyllä näkee, millaisia me olemme, ja toivon teidänkin sisimmässänne näkevän sen. See, yes. So again, he's talking to Christians. We're going to appear before the judgment seat of Christ. Eli hän puhuu siis, että kristityt tulee Kristuksen tuomioistuimen eteen. Now, see, this is one of the reasons that we become evangelistic, Tämä on yksi syy, miksi meistä tulee evankelikoivia. because we understand the terror of the Lord. Koska ymmärretään Herran pelko. We don't have to have that terror. Ei meidän tarvitse olla sitä. The people that will appear before the great white throne of judgment should be terrified. Ne, jotka joutuu valkoisen valtaistuimen eteen, niin niiden tulisi olla kauhuissaan. Because you do not want for all of your sins to be laid out. Koska et sä halua, että kaikki sun synnit levitetään siihen. And there be no Jesus in your story. Ja sun storissa ei ole Jeesusta. Because you understand, Koska ymmärrät. I'm just standing here hearing all of this. Koska mä tässä seison ja kuulen kaikki tämän. And I want this to last a long time. Ja haluan, että tämä kestää kauan.
Because when he's done koska kun Jumala on lopussa and he checks the book ja hän tarkastaa kirjan and my name is blotted out, ja mun nimeni pyritään pois, I will spend eternity in the lake of fire. niin mä vietän ikuisuuden tulisessa järvestä. With us knowing this, Kun me tiedämme tämän, we should tell people about the Lord. niin meidän tulisi kertoa ihmisille Herrasta. On the other side of it, Toisella puolella we should have a fervent desire meidän tulisi olla palava halu and a holy fear ja pyhä pelko of how this conversation is going to go. siitä, miten tämä keskustelu tulee menemään. What will it look like Miltä se näyttää, when he opens the books on me? kun hän avaa mun kohtaa Korelateen kirjan. I'm well known to God. Jumala tuntee minut. You are well known to God if you've accepted Jesus. Ja jos olet ottanut Jeesuksen vastaan, niin Herra tuntee sinut. Whether you know him or not is a different thing, like Pastor Sidney was addressing. Ja se, että tunnetko sä Herran, niin se on toinen juttu. But when we've accepted Jesus, he knows us. Mutta kun olemme ottaneet Jeesuksen vastaan, Knows everything about us. Hän tietää kaiken meistä. Amen? Amen. But we all have to appear before the judgment seat of Christ. Mutta me tulemme kaikki Kristuksen tuomioistuimen eteen. So what happens? Joten mitä tapahtuu? Let's go to Matthew 5 Otetaan Matteus 5 and verse 11 ja 11 and verse 12. ja 12. Blessed are you when they revile and persecute you and say all kinds of evil against you falsely for my sake. I'm a very blessed man. Rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven, for so they persecuted the prophets who were before you. Autuaita olette te, kun teitä minun tähteni herjataan ja vainotaan, ja kun teistä valheellisesti puhutaan kaikkea pahaa. Iloitkaa ja riemuitkaa, sillä palkka, jonka te taivaissa saatte, on suuri. Niinhän vainottiin profeettojakin, jotka elivät ennen teitä. Let's go to Luke 6:22. Otetaan Luukas 6. Luke had the same conversation. Luukkaalla oli sama keskustelu. Blessed are you we're in Luke 6:22. Ja 22. Blessed are you when men hate you, and when they exclude you, and revile you, and cast your name out as evil, for the Son of Man's sake. Rejoice in that day and leap for joy, for indeed your reward is great in heaven, for in like manner their fathers did to the prophets. Autuaita olette te, kun teitä ihmisen pojan tänne vihataan ja herjataan, kun ihmiset erottavat teidät keskuudestaan ja inhoavat teidän nimeännekin. Iloitkaa silloin, hyppikää riemusta, sillä palkka, jonka te taivasta saatte, on suuri. Samoinhan tekivät heidän isänsä profeetoille. Now let's look at Colossians 3, Ja Kolossalaiskirja 3, verse 23. 23. Whatever you do, do it heartily as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ. Mitä teettekin, tehkää se täydestä sydämestä, niin kuin tekisitte sen Herralle, ettekä ihmisille. Muistakaa, että saatte Herralta palkan, osuutenne perinnöstä. Palvelkaa Herraa Kristusta. Now, some people have lost sight of this Jotkut ihmiset on kadottanut näkymän tästä, because they think anything we do for the Lord is works as works under the law. Ne ajattelee, että kaikki mitä me tehdään niin kuin Herralle, niin se on ikään kuin laintekoja. I believe you should pray. Mun mielestä sun pitäisi rukoilla. Oh, no, brother. No, brother, that's works. Ei veli, se on laintekoja. I believe you should give. Mä ajattelen, että sun pitäisi antaa. No, brother, that's works. Ei, se on tekoja. I believe you should witness for the Lord. Sun pitäisi todistaa Herrasta. No, brother, that's works. Ei veli, se on laintekoja. Well, it depends on why you're doing it. No se riippuu siitä, miksi sä teet sen niin. Works are not determined by what you do. Ei tekoja määritellä sen mukaan, mitä sä teet, Works are determined by why you do them. vaan miksi sä teet. Are you? I want you to pray. No haluan, että sä rukoilet. Why?
Miksi? So that God will love you and accept you. Jotta Jumala rakastaisi ja hyväksyisi sinut. That's the works of the law. Se on laintekoja. I want you to give. Haluan, että annat. Why? Miksi? So God will help you and God will be pleased with you. Jotta Jumala auttaisi ja olisi mielissään sinusta. Works of the law. Laintekoja. I want you to witness for Jesus. Haluan, että kerrot Jeesuksesta. Why? Miksi? So God will accept you and bless you. Että Jumala hyväksyisi ja siunaisi sinua. Works of the law. Laintekoja. I want you to pray. Haluan, että rukoilet. Why? Miksi? So that you can get to know the Lord. Jotta oppisi tuntemaan Herran. That He loves you and wants to spend time with you. Koska hän rakastaa sinua ja haluaa viettää aikaa kanssasi. That is not the works of the law. Ei nää ole laintekoja. I want you to give. Haluan, että annat. Why? Miksi? Because God has blessed you. Koska Jumala on siunannut And sinua. if you believe you're blessed, Ja jos uskot, että Jumala, että olet siunattu, then you will give. silloin annat. Not to get blessed, Ei siksi, että tulisit but siunatuksi, because you believe you are. vaan siksi, että uskot, että olet siunattu. I want you to witness for Jesus. Haluan, että todistat Jeesuksesta. Why? Miksi? Because you love God and you love people. Koska rakastat Jumalaa ja ihmisiä. But there will be works, like Pastor Sidney was saying, coming out of our belief. Mutta tulee olemaan tekoja, jotka nousevat uskostamme Jumalaan. I'm going to do things. Minä tulen tekemään asioita, But when I do them, mutta kun teen niitä, I'm going to do them with a heart of gratitude towards the Lord, teen niitä kiitollisuudesta Jumalaa kohtaan. not a heart of begging, please do something for me because I did this for you. Eikä semmoisella kerjäävällä sydämellä, että minä teen, että jotta se on. By the way, doing it is under the Lord makes it easier. Mutta kun teet sen niin kuin Herralle, niin se on helpompaa. Because, you know, if I wanted to, if I come over and I start blessing Mona, Jos esimerkiksi tulen ja siunaan Moonaa, and she doesn't appreciate it, ja sehän ei arvosta sitä. she didn't even tell me thank you, Ei sano kiitos, she didn't tell me she was grateful. tai että hän olen kiitollinen. As long as I'm looking at her, Ja niin kauan kun katson häntä, then I'm going to allow bitterness and resentment to enter in. niin annan katkeruuden ja tulla sydämeeni. But if I start doing it as unto the Lord, Mutta jos alan tehdä sitä niin kuin Herralle, did Mona thank you? kiittikö Moona? She doesn't have to. Ei hän tarvitse. Wasn't doing it to her. En mä tehnyt sitä hänelle, I was doing it to the Lord. vaan Herralle. Was she grateful? Oliko hän kiitollinen? I didn't ask. En mä kysynyt. I was doing it as unto the Lord. Mä tein sen Herralle. Yeah, but she's not a very nice person. Joo, mutta ei hän oikein kiva ihminen. Doesn't matter whether she's nice or not. Ei sillä ole väliä, onko hän kiva. Jesus is awesome. Jeesus on mahtava. And I was doing it as unto Him. Ja tein sen häntä varten. And we receive reward. Ja me saamme palkan. Go with me to 2 John Mennään toisen Johanneksen kirjeeseen. 1, chapter 1, verse 7. 1 ja 7. For many deceivers have gone out into the world who do not confess Jesus Christ as coming in the flesh. That's verse 7. This is a deceiver and an antichrist. Verse 8. Look to yourselves that we do not lose those things we work for, but that we may receive a full reward. Maailmassa on nyt liikkeellä monia eksyttäjiä, niitä, jotka eivät tunnusta Jeesusta Kristusta ihmiseksi ihan tulleeksi. Siinä teillä on antikristus, eksyttäjä. Katsokaa, että ette hukkaa sitä, minkä me olemme työllämme saaneet kokoon, vaan saatte täyden palkan. Now this is the great apostle John, Tämä on suuri apostoli Johannes, the one who received God's love, se, joka vastaanotti Jumalan rakkauden. and yet he is still working. Ja silti hän tekee työtä.
He is doing things Hän tekee asioita, because he understands koska hän ymmärtää, there will be a reward at the end. että lopussa on palkka. And I don't want half a reward. Ja mä en halua puolikasta I don't want 3/4 reward. tai 3/4. I want a full reward. Mä haluan täyden palkan. And that full reward Ja se täysi palkka will come from what I am willing to do on behalf of the Lord Jesus. tulee siitä, mitä mä olen valmis tekemään Jeesuksen tähden. And that we're actually working for these things. Ja me oikeasti tehdään työtä näitä. Because I understand there is a heaven to come. Koska ymmärrän, että taivas on tulossa. I'm doing this because I love Him. Teen siksi, koska rakastan I'm doing häntä. this because I understand Koska ymmärrän, that if I will stand että jos seison and I will walk out what He wants me to do, ja teen sitä, mitä hän haluaa, then when the books are lined up, että kun kirjat tarkastetaan, I will receive great reward. saan suuren palkan. Now, here's the thing. Tämä on se juttu. I don't know about your life, En tiedä sinun elämästäsi, but my life hasn't really been all that easy. mutta ei mun elämä ole kovin helppoa. I've had to fight my way through many things. Mun on täytynyt taistella monen asian läpi. I've endured an immense amount of pain, Olen kokenut paljon tuskaa physically, fyysisesti, emotionally. tunteissani. I've had all sorts of people attack me. Kaikenlaiset ihmiset hyökännyt mua vastaan. I would hate that when this life was over, Olisi tosi kurjaa, jos silloin kun tämä elämä on ohi, that I stand before the Lord seison Herran edessä and He opens the books ja hän avaa kirjat. and He says, well, Hän at least sanoo, you made it. no, sentään selvisit. And you're sitting there thinking, wait, that's it? Sitten ajattelit, että ai jaa, no tässäkö se nyt oli? No reward? Ei mitään palkkaa. No, Kurt. Your life had no meaning at all. Ei, sun elämällä ei ollut mitään merkitystä minulle. It doesn't matter that you lived. Ei sillä ole väliä, että ei nyt. All that pain you endured, Kaikki se tuska, jonka läpi meni. all that pain you went through, it meant absolutely nothing because you refused to do my will. Se ei merkitse mitään, koska kieltäydyt tekemästä minun tahtoani. I don't want that for you. Ei mä halua näin sulle This tapahtua. life is difficult enough. Tämä elämä on tarpeeksi vaikeaa. We don't want it to be more difficult Ei me haluta, että se on vielä vaikeampaa. by looking Him in the face Niin, että katsotaan häntä kasvoihin. and realizing our life had no meaning Ja sitten tajutaan, että ei elämällä ollut merkitystä, because we never lived for Him. koska ei eletty hänelle. That we received no reward. Että ei saada palkkaa. Now, I'll probably talk a little bit about this tomorrow night, but I want you to see this. Ehkä huomenna illalla puhun tästä lisää, mutta nyt And I'm having to shorten this up. lyhennän tämän. But go with me to 1 Corinthians Mennään ensimmäisen korintolaiskirjeen, chapter 3. luku 3. And we'll talk about this tomorrow. Ja puhutaan tästä huomenna lisää. And for the sake of time, we're just going to read verse, no, we got to read 13. We're going to read 13. Luetaan jae 13. Each one's work will become clear for the day, talking about this day when the book's are open, will declare it. Because it will be revealed by fire. And the fire will test each one's work of what sort it is. If anyone's work which he has built on it endures, he will receive a reward. If anyone's work is burned, he will suffer loss, but he himself will be saved, yes, not yet so as through fire. Ja tästä 13. Siis aikanaan tulee ilmi, mitä kukin on saanut aikaan. Tuomiopäivä sen paljastaa. Se päivä ilmestyy tulen liekeistä ja tuli koettelee, millainen itse kukin aikaansaannos on. Se, jonka rakennus kestää, saa palkan. Se taas, jonka rakennus palaa, kärsii vahingon. Itsehän tosin pelastuu, mutta kuin tulen läpi. How terrible would it be Miten kauhea se olisi, to have lived on the earth as long as you're going to live, että on elänyt niin kauan kuin on elänyt. every day doing something
joka päivä tehden jotain, Every day writing in the book. joka päivä sellaista, mitä kirjoitetaan kirjaan. And you brought all your days with you. Ja sitten tuot ne päivät mukanasi. But when the fire hit, Mutta kun sitten tuli lankeaa, there was nothing left. niin mitään ei jää jäljelle. You're not kicked out of heaven. Ei sua potkaista taivaasta ulos, Your name has not been blotted out. eikä sun nimeä oteta pois. You belong to Jesus. Sä kuulut Jeesukselle. But you look as you've gone through fire. Mutta näytät siltä, että olet mennyt tulen läpi. Everything you did in your life is burned up. Kaikki, mikä teit elämässäsi, niin se palaa tuhkaksi. And you're just standing there Ja sit vaan seisot siinä, as though you never truly lived. niin kuin et koskaan olisi oikeasti elänyt. We don't want that for you. Ei me haluta näin sulle tapahtuvan. We want the fire to consume very little. Me halutaan, että se tuli kuluttaisi mahdollisimman vähän, But it's not going to happen mutta se ei tule tapahtumaan by accident. niin kuin vahingossa. It has to do with you seeking Him, Se on tekemisissä sen kanssa, että spending sinä time with Him, etsit häntä ja vietät aikaa Jumalan and kanssa. getting the books to line up. Ja saat nämä kirjat niin kuin menemään yhdenmukaisiksi. And we're going to help you with that over the next few evenings. Ja me tullaan auttamaan sinua näissä parina seuraavana iltana tässä But asiassa. I'll leave you with one thing that the Lord said to me. Yhden asian, mikä Herra sanoi minulle. When I started to see this, Kun aloin nähdä tämän, I became very concerned mä tulin tosi huolestuneeksi, because I have to be honest. koska mitä tuolla rehellinen There are periods of my life on jaksoja mun elämästä, the books are not going to match up very good. että nämä kirjat ei kovin hyvin osu yhteen. So I became concerned Joten huolestuin. and I started trying to figure out how many years do I have left? Ja aloin miettiä, kuinka monta vuotta minulla on jäljellä. What can I do? Mitä voin tehdä. And the Lord stopped me Ja Herra pysäytti minut. and He said, quit being concerned about the years. Lopeta murehtimista sitä, kuinka paljon vuosia on jäljellä. He said, if you will live a life to hear well done at the end of every day, Jos elät sellaisen elämän, että lopussa kuulet hyvin tehty, if you hear if you hear joka päivä. well good at the end of every day, Jos kuulet tämän jokaisen päivän iltana, then the life will take care of itself. niin elämä pitää huolen itsestään. And so this is a daily thing we need to think about. Joten tämä on jokapäiväinen asia, jota meidän tulee ajatella. That we want our life to have meaning. Että haluamme, että meidän elämällä on We want the merkitystä. books to line up. Me halutaan, että nämä kirjat menee yksin. And most importantly, Ja mikä on tärkeintä, after everything He has done for us, kaiken sen jälkeen, mitä hän on tehnyt meille, the price He has paid for us, se hinta, jonka hän on maksanut, everything that we've been given, kaikki, mitä meillä on annettu, we should do it simply because we love Him. meidän tulisi tehdä se vain siksi, että rakastamme häntä ja olemme kiitollisia. Amen? Amen. Did y'all get something out of this tonight? Saiko joku- Hallelujah! Thank you very, very much. Ihana, kiitos. Aivan ihana sana. Wonderful word. Tosi tarpeellinen. Very meaningful.